Täällä on Ahvenanmaan tähti. Oiskohan tuolla tai tuolla? No en tiedä, mutta oiskohan susta siihen? Olis niin mahtavaa saada tietää siitä, että voisit vaikka löytää sen jostain. No niin, mitä sinä saat joululahjaksi? Mä sain puukosta. Oho, mennään eteenpäin. Mitä sinä saat joululahjaksi? Mä sain auton. Jaa, mutta onko se turvallinen? Annas tänne. Joo, tässä on se sun auto, se saa 3 tähteä. Joo, mennäs kattoo pirttiä. Tässä on Miska. Miska ei ole kirkko. Bonus. Leipää. Mitähän tää bugas äsken? Meitä löytyy täältä suuret ominaisuudet. Sisällä myönnään. Joo, se. Joo, Sinsisto! Wow. Mä kuulin, että sä oot luontoihmisiä. Joo. Joo, ja me laitettiin sun pelkäjän paikalle pihlajan. Siistiä! Joo, ja sitten me laitettiin sun tavaratilaa viidakkoon. Yes! Kiitos kun raiskasitte auton. Piirakkamme ovat niin hyviä, että niitä voi syödä, vaikka niiden päälle olisi kustu. Pilaako terveellinen ruokavalio elämäsi? Etkö jaksa kuntoilla? Hanki Total Gum, se kuntoilee puolestasi. Se tekee vatsat, kyykyt, haukset, pelkset, selät, punnukset, paljon muuta. Total Gum kuntoilee puolestasi. Käytön jälkeen menee vaikka sängyn alle. Soita ja tilaa heti. Saat mukaan nyt myös hauskan pallon. Eikä siinä vielä kaikki. Nyt nopeammin ja tuplaamme tarjouksen 2 yhden hinnalla. Total Gum ahkeroi kuntasi puolesta. Nothing but huge cocks in action. This summer, the cocks collide. No one survives. Ei sä voit aloittaa. Baby, I just want a motorcycle to get a girl prettier than you. And I just wanna ride you away, and never bring you back. Nyt uutuutena tässä tuotantokaudessa kardinaali suoraan Vatikaanista arvioi, pääsevätkö epäonnistuneet kilpailijat taivaaseen. Poltavalla paineella ääretön ruisku action. Mitä siellä nyt tapahtuu? Tässä kaikki tältä ilolta. Ensi viikolla aivan uudet jutut. Kaukosääni heti tänne! Noniin.